Hyvää päivää mun katsojat ja katselijattaret ja eritoten hyvää päivää mun niille katselijattarille ja sille. Niin. Mä voisin kertoa tästä nyt teille pienen tarinan. Mulla ei ole mitään suunnitelmia mun tarinan suhteen, mutta se ei haittaa, koska mä varmaankin pystyn ehkä kertomaan sen ilmankin mitään suunnitelmia, koska suunnitelmat on perseestä. Silleen, niin kerrotaan sinne tässä nyt sit jotain, niin vois kertoa sellaisen tarinan tossa nyt sitten sellaisesta jutusta kuin katselijatar. Mä kerron nyt tarinan katselijattaresta. Eli tavallaan tässä voi tapahtua nyt se, että kun jos te olette katselijoita, niin sitten te voitte asettua katselijattaren rooliin. Silleen. Ja sitten jos te olette katselijattareita, niin sitten te voitte asettua juuri tämän katselijattaren rooliin, mikä tekee sitten tästä sen, että tämä on niinku sellainen fiktiivinen teos sitten, johon voi mennä siihen silleen niinku point of view tyyppiseen kuvakulmaan sitten, niin, katselijattaresta pitää sanoa sen verran, Et katselijatar, mitähän nyt katselijattaresta nyt sitten voisi sanoa? No, siis katselijatar elää semmoisessa slummissa. Katselijatar elää sellaisessa slummissa. No miksi just slummissa? No en tiedä. Katselijatar elää sellaisessa slummissa toisella planeetalla kaukan maapallosta, hyvin kaukan. Hyvin kaukan, mut näillä on semmonen järjestelmä, jolla ne pystyy liitsaamaan jo lähes kaikkien maailmankaikkeuden, melkein kaikkien maailmankaikkeuden planeettojen internetyhteyksiä tai niitä tietoverkkoyhteyksiä, ne ymmärtää kaikki tietoverkkoyhteydet silleen. Ne on aika kovin nörttejä, tää tyttö ei oo. tai en mä tiedä, ehkä se on, niin sit katselijatar on siellä toisella planeetalla, mutta tosiaan niin ne pystyy liitsaan niitä niinku yhteyksiä sieltä, niinku lukee niitä etän periaatteessa, tätä kautta niinku ne pääsee käsiksi esimerkiksi maapallon YouTubeen, ja sen takia just sit katselijatar on siellä slummissa just sitten, slummi on niinku et jos ajattelee slummia niinku siellä, niin se on aika hulppea, mut sitten se yläluokan se asumusjuttu siellä, niin on sit niinku ihan överi. Se on sit niinku ihan överi sitten, et jos täällä niinku niillä kovimmilla tyypeillä on ne mansionit ja sun muut, niin siellä niinku niillä slummityypeillä on ne mansionit. Okei, okay. Eli katselijatar on siellä mansionissaan sitten. Ja katselijatar on vähän yksinäinen siellä mansionissaan sitten, kun, tai siis silloin se, mikä se on suomeksi, siis kartano siellä, mutta se on vähän yksinäinen siellä, kun siis katselijatar on ihan vitun menestynyt, se on ihan vitun hyvän näköinen, mutta sitten kun se on alien, niin sitten sillä on sininen iho ja sitten semmonen häntä sitten siitä. Semmonen häntä, mutta se ei ole kuitenkaan draene, se on niinku sellainen, se on niinku, no en mä tiedä, te voitte kuvitella vitun hyvän näköisen, mä en tiedä tykkäättekö te alien jutuista, mutta vitun hyvän näköisen sinisen alienin, jolla on häntä ja silleen, ja se katsoo siellä sitten jostain syystä sitten totusetsivän videota, jota se liitsaa silleen, että kukaan ei edes taju niin maapallo internetistä. No okei, okay, tää menee ihan vitu oudoksi. Ja sitten just totusetsivä siinä video just sit selittää sitä, että miten se katselijatar sitten niin katsoo sitä sieltä maapallo internetistä, vittu tää menee diipiksi, ei saatana, mut sit katsoo sieltä maapallo internetistä sitten
niin kuin liitsaamaan sitten just, ja sitten just rupeaa totusetsivöistä rupeaa puhua sillä videolla siitä, että se katsoo se katsoo se alien se katselijatar alien muija sit siellä totusetsivä, ja totusetsivä rupeaa sit puhua siitä, kun se katsoo sitä. Ja sitten se on silleen, että mitä vittua, että miten se vittu tajus, että joku katsoo sitä, tai silleen, että joku alien jossain vittu kaukana katsoo sitä, että miten se tajus, ei tämä ole mahdollista ja silleen. Ja sitten katselijatar on ihan paniikissa siinä, katselijatar on vitulliset ATK-setit, siinä on kaikki hologramminäytöt ja muut siinä on, ja rupee näpyttelee sit siinä, kaikki vittu ottaa yhteyden oman planeettansa NSA:han, ja on silleen, että täällä on nyt joku tyyppi, joka kattoo meitä, tai siis, että joku tietää meidän olemassaolosta ja tälleen, ja sieltä sanotaan, että ohi rauhassa, laita se linkki siihen videoon nyt sitten, ja että me nähdään se, että kuka se on, ja silleen, ja sitten se laittaa sen linkin sitten totuusetsivän videoon, missä totuusetsivä puhuu katselijattaresta ja silleen, ja sitten ne rupeaa kattoo sitä siellä, koko NSA rupeaa kattoo sitä vittu katselijatar videota siellä, ja sitten on silleen, että ei vittu, että tuolla joku vittu puhuu, saatana, meidän katselijattaresta, mitä helvettiä, tai silleen, ja sitten, että miten ne on päässyt jyvälle tästä, että mitä vittu me nyt tehdään? Me ollaan saatana katseltu salaa niitä kaiken maailman videot siellä, ja ne on vittu tietää nyt siitä ja silleen, ja sitten totus etsi vaan ihan, niin kuin ihan siinä, että no voi vittu, että ei se nyt ole saatana kovin vaikea, että arvaa tätä juttua, ja sitten tosiaan totuus etsivä, toi katselijatar on sitten niin kuin tämä alien katselijatar, jonka ruumiin te voitte nyt sitten vittu asettua, niin on sitten ihan vitun paniikissa siellä, ja laittaa ne kaikki koneensa kiinni sitten siitä, ja sitten siitä ja silleen, että mitä vittu tässä nyt tapahtuu, ja silleen. Sitten se menee ulos siitä rakennuksesta, missä se on siellä planeetalla, ei vittu, tää menee jo diipiksi. Ja sitten se menee ulos sieltä planeetalta, eikö siitä ulos siitä ovesta. On siinä oven edessä siinä kävelee semmoset vitun paskaset portaat siitä alas. Tää on nyt vitun hankala kuvailla, kun menee nopeasti nämä visiot meikän silmien edessä. Mut sitten siinä edessä tulee semmoisen jättiläismäiseen semmoiseen, missä yleensä pyörii jotain mainoksia siellä katselijatar alienin planeetalla, niin tulee totuusetsivän naama siihen, ja se rupeaa jatkaa sen selittämistä vittu siinä, kun katselijatar yrittää vittu juosta pakoon, niin sitten se tulee totuusetsivän naama siihen, ja sitten se selittää sille katselijattarelle, että äläpäs nyt vittu juokse pakoon senkin katselijatar, että nyt satana, että juokse mihinkään pakoon, että mulla on vielä asia sulle senkin katselijatar, ja sitten katselijatar on ihan paniikissa siellä, että mitä vittua tää nyt sitten on, ja silleen, että miten ne tajus, että meillä oli kaikki nämä jutut vittu kunnossa, ei ole voinut mitenkään tajuta, ja sitten katselijat, totuus, että se vaan sisään, että kyllä vittu tajuan satana, että ei se nyt ole vaikeet tajuta sitä, että joku alien kattoo sua, kyllä se nyt vittu tuntee silleen, että jos vertaa, että kun ihmiset kattoo sua, niin ei se tunnu miltään. Se on niinku ihan sama, ei se tunnu, joku ihminen katsoo totuusetsivä selittää tälle alien katselijattarelle, joka katsoo sitä, ja kaikki sen ympärillä olevat siniset alienit on myös miespuolisia sinisiä alieneita, jotka on vähän erilaisia, ja sitten on muut naaraat kanssa siellä sinisiä alieneita, joilla on häntä, mutta sitten ne ei ole kukaan yht seksikkäät kuin sitten tää katselijatar, niin god tier tyyppinen juttu, niin sitten totuus, että se vaan just selittää siinä videolle, että kun siis tajutte sieltä ja planeetalla sen,
että totuusetsivällä on niin kuin yliluonnollisia kykyjä periaatteessa. Totuusetsivä kyllä tietää, koska totuusetsivä käy niin alun perin kotoisin maapallolta, vaikka on ihmiseksi syntynytkin. Niin totuusetsivä tavallaan tuntee, tai siis kun ihmiset katsovat totuusetsivää, niin hän tajuaa, että kukaan ei oikeasti katso häntä. Ihmiset vaan luulevat näkevänsä totuusetsivän, mutta ei kukaan häntä oikeasti näe. Mutta sitten kun mä tunsin sen, että sinä senkin tuota katselijatar katselit sieltä minua senkin katselijatar jumalattari, niin sinä katselit sieltä minua, niin se tuntui ihan erilaiselta. Se tuntui sieltä, että joku vittu näki sut oikeasti, niin se on se eri juttu. Ja tästä ei ole just alienit sit niinku ihmisistä. Ihmisiä ei ole tehty näkemään, se ei ole vaan niiden juttu. Alienit niinku katselijatar, niin on tehty näkemään. Ne näkee. Ja sit kun mä tajusin sen jossain vaiheessa, kun mä tunsin sen mun vittu kehossa, saatana, joka vittu solussa. Ja sille niin se kyllä mä sen on niinku aina niinku tajunnut senkin katselijastarina ja sit ja sitten koko kansaa siellä ei saatana, että nyt vittu ne tietää siellä, ei vittu, että mitä helvettiä, ja ne tietää, ja nyt voi perkele. Ja sitten totuus, että se voi vaan jatkaa, että niinku vittu, kun se on vaan näin, että totuus, että sivällä on yliluonnollisia kykyjä, että jos te, niin kuin, kyllä te varmaan uskotte sen, kun mä niiltä ilmestyin teidän vittu holonäytöille ja kaikille muunne siinä teidän planeetalle, niin kyllä nyt varmaan alatte saatana uskoa, että totuus, että sivällä on yliluonnollisia kykyjä ja muuta, niin sitten katselijatar sitten on silleen, että no vittu, meidän pitää ottaa siihen nyt jotenkin yhteyttä. Ja sitten totuusetsivän kamera rupeaa silleen demateriaalisoitumaan siinä edessä. Ja sitten siihen tulee semmoinen hologrammi katselijattaresta siihen kameran tilalle. Ja sitten katselijatar on sitten siinä totuusetsivän edessä ja on silleen, että musta tuntuu, että meidän pitää nyt, tää nyt on vähän tämmönen, mikä se on, siis paniikkitilanne, että meidän pitää nyt viedä sut meidän planeetalle, ja sitten sun pitää lähteä vittuu tältä sun omalta planeetalta, ja sä et saa enää ikinä palata sinne, koska jos ne saa tietää tästä, niin tää on ihan vitu paha juttu. Vitu paha juttu ja silleen, ja sitten totuus, että sä oot silleen, no tää on periaatteessa se, mitä mä oon aina halunnut, että joku vittu katselijatar, joka on ihan täydellinen, veis mut vaan vittuun tältä planeetalta ja silleen, että mennään, ja sitten katselijatar tarttuu totuus, että sä vittu kurkusta kiinni ja vittu kuristaa totuus, että sä vittu satana kuoliaaks siitä, ja sitten mennään vittu toiselle planeetalle, sitten niinku, mennään toiselle planeetalle siitä, koska totuus, tai siis tuon katselijattaren piti tappaa totuus, että se on fyysinen keho, että totuus, että se on immateriaalinen valokeho, pääsit siirtymään katselijattaren kanssa sit sinne, ja sitten kun totuus, että se on valokeho sit pääs katselijattaren planeetalle, niin sit katselijattar sitten sellaisessa laboratoriossa sitten niinku auttoi sitten tota totuusetsivää materialisoitumaan sitten sinisen alienin kehoa ja silleen, ja sitten totuusetsivä jatkaa sitten niinku siellä periaatteessa, että tämmönen story, vittu, että tää oli aika intensiivinen, kun tää vaan tuli silleen niinku, että mä vaan niinku lähdin kertoa, ei mä ois voinut mitenkään suunnitella tällaista, tällainen story tuli tässä nyt sitten tota, kerrottu sinisestä katselijattaresta, jolla on häntä ja silleen, ja sitten eikä siinä oikeastaan sanottavaa mulla ole, mutta sen mä haluan vielä sanoa, että tää on taas tää vika juttu, minkä mä aina sanon, että
Et käyttäkää spiruliinaa, koska spiruliina tekee teistä menestyneitä. Teistä ei tule menestyneet, jos te ette käytä spiruliinaa. Tämä on aika yksinkertaista. Tämä on niin hyvin yksinkertaista. Mä teen tämän yksinkertaiseksi teille. Ja sille. Eli sen takia kannattaa käyttää spiruliinaa, koska se tekee teistä menestyneitä. Ja sille. Mutta tosiaan, jos te olette nyt kattonut tänne asti, niin te ilmeisesti tykkäätte katsoa totuusetsivän videoita, ja mä tiedän, että te tykkäätte katsoa niitä totuusetsivän videoita, niin kattokaa lisää niitä totuusetsivän videoita ja silleen. Niin totuusetsivä sit kun te katsotte niitä totuusetsivän videoita sitten lisää, niin sitten totuusetsivä pajaa teitä päähän sitten niin kuin tämän näin ja näin, ja sitten antaa teille sitten ruokakupissa lisää niitä videoita, että te voitte katsoa niitä lisää sitten ja silleen. Ja näinkö vaan kasvaa syödessä, kun katsoo totuusetsivän videoita ja silleen, koska mä tiedän, että vittu tykkäätte katsoa niitä videoita, niin sitten te katsotte niitä videoita ja silleen. Niin mä lähden nyt tästä sinne katselijattaren planeetalle, kun se on paljon parempi vaikka elää ja silleen, niin kiitos.